On taas Kotikirkon kanavan aika ja minun nimeni on Panu Malkasilta ja tänään mulla on vieraana Elina Matila, Alajärven seurakunnan VS ja työntekijä. Morjesta Elina. Terve. Milloin sä nyt tulikkaa Alajärvelle Tiekoni ja työntekijä VS -sijaisiksi. no mä, No mä aloitin nyt kesäkuun 12. päivä ja mulla on tässä nyt semmoinen vuoden sijaisuus ensi vuoden elokuuhun asti. Miltä on maistunut Alajärven seurakunnassa työskentely? No ihan tosi hyvältä, että on, on viihtynyt. toki kesäkausi nyt oli vähän semmoista hiljaisempaa tuolla välillä aika yksinkin kirkon tuvalla seikkailin ja, ja, näin, mutta, mut pääsin myös sit hyvin työhön kiinni, sain hyvän perehdytyksen ja, ja sitten asiakkaita kyllä ihan riitti ja, ja niinku monella tavalla niinku hyvin, hyvin on mielestäni päässyt ja on niin kokenut, että oli mun kokoinen kolo tässä niin kuin seurakunnassa tällä kertaa. Mahtava kuulla. Mikä on johdattanut, miten elämä on johtanut siihen, että susta on tullut, olet lähtenyt opiskelemaan diakonia, diakonissaksi ja sitten tullut kirkolle töihin, niin miten? No joo, se olisi pitkä tarina, siihen ei, ei nyt tämä, aika riitä, <hä> mutta, mutta tuota, jos tälle lyhyesti, eli mä olen siis sairaanhoitaja, mä olen valmistunut Oikein pitää miettiä 2003 sairaanhoitajaksi ja tuota, ja se on ollut mulla silloin aika isosti kutsumuskin ammatti ja semmoinen, semmoinen tosi, tosi, sitä sillä lailla sydämellä, sydämellä, isosti on tehnyt. Toki siihen sitten vähän liittyy myöhemmin semmoista uupumistakin, kun jos liian isolla sydämellä tekee hommia, hommia ja siinä välillä sitten jopa miettii kaikkea muutakin, että mitä voisi tehdä, mutta sitten sitten tuli niin kuin ajankohtaiseksi se, että hei, että entäs tämä, että jos mä lähtisinkin tekemään sitä diakonissan kelpoisuutta. Siitä on nyt aikaa semmoinen pari vuotta, kolme, kaksi ja puoli vuotta suurin piirtein, kun se ajatus tuli, tuli että nyt se olisi niin kuin ajankohtaista. Ja lähdin se selvittää ja viime syksynä sitten lähdin opiskelemaan opiskelemaan sitä kelpoisuutta siihen 60 opintopistettä ja ensi jouluna valmistun sitten ja on tuntunut omalta, että tämä oli oikea tie. Joo, <tiedot> siis se oli semmoinen kokemus, että tämä on tämmöinen polun pää, mä en tiedä mihin tämä vie, mutta mä lähden tätä nyt seuraamaan. Ja, ja mitä pitemmällä mä olen niin lähtenyt kulkemaan, niin sitä enemmän tuntuu, että no tämä on nyt just sitä, mitä, pitääkin. tässä yhdistyy tosi paljon semmoisia asioita, mitä mä oon tehnyt aikaisemmassa elämässä ja opiskellut ja ne niin kuin on tässä niin kuin yhdessä. Nyt niin kuin kaikki tien päätikään kuin kohtaa, että mitä olet tehnyt ja mitä, mitä, mitä herrakin ehkä tahtoo. sulla on ollut diakoninen ajattelu jo siellä aikaisemminkin niin kuin mukana. No joo, mä ehkä sitä silloin ihan, ihan sairaanhoitajana, niin no sitä oli kristitty, kristitty, ja sitä paljon pohti niin kuin sitä kautta tietysti sitä työtä ja auttamista, auttamista ja näin, mutta sitten mä oon siinä välissä sitten on opiskellut jonkin verran teologiaa ja sitten siellä diakoniaa ja varsinkin sit siinä vaiheessa se niinku, niinku isommasti rupesi pohdituttamaan, että, että mitä se diakonia on ja, ja näin sen silloin aika semmoisena avarana ja laajana, että se mitä me palvellaan toisiamme ammateissa tai ihan siinä meidän omassa elämässä, niin näen sen niinku semmoisena diakonisena ja näen sen kyllä edelleenkin. Niin kuin samalla lailla toki sitten on erikseen tämä tämmöinen ammatillinen diakonia työ, mitä nyt sitten itse tässä harjoittelee, mutta sitten tota myös se, mitä me tehdään niin kuin kukin omassa ammatissamme ja työssämme. Että siihen, siihen työhön saa ikään kuin kaikki omalla paikallaan ottaa osaa, eikö niin? No joo, mä näen sen kyllä sillä että se ei, eikä se ollenkaan niin kuin kirkon tai seurakunnan seinien sisäpuolelle no. niin kuin rajattua, että se ei ollenkaan niin kuin vaan sitä, mitä tapahtuu täällä, vaan, vaan se kaikki, kaikki ne ammatit, missä niin kuin tavalla tai toisella toista palvellaan ja autetaan, on se sitten opettaja tai ohjaaja tai siistiä tai keittäjä tai oikeastaan ihan mikä vaan, vaan sairaanhoitaja hoitaja ja niin edespäin. Ja sitten myös se, mitä tuolla tapahtuu, ihan vaikka ajattelee omaishoitajuutta tai, tai huolehditaan muuten, muuten niin kuin toisista ihmisistä ystävyyssuhteissakin mun mielestä sitä tapahtuu. Et mä näen kyllä diakonian sille avarana ja haluan jotenkin myös niin kuin, niin kuin eri, niin kuin vähän niin kuin tuodakin sitä esille, että tavallaan se lähimmäisen rakkaus on kuitenkin mun mielestä se motiivi, miksi me monia asioita tehdään tässä maailmassa, että se on siellä meillä niin kuin, että miksi me hoidetaan toisia tai tehdään, halutaan tehdä. Et totta kai sitten sitten on palkkatyötä ja siitä saadaan se palkkakin, mutta kyllä siellä on ainakin joskus ollut joku kutsumuksen siemen ja semmoinen niin kuin ikään kuin se halu palvella. Ja se on ihan mun mielestä hyvä aina löytää, ettei siihen kyynisty sitten siihen, mitä tekee. Monesti käy niin, että sitä eka miettii, mitä tota, on raamuton kohta ja siitä ruvetaan miettimään sanottavaa, mutta tänään kävi niin, että mietittiin eka, että hei, tämä on hyvä aihe, mistä puhutaan tänään ja katsottiin, että mikä on kirkkovuoden aiheena ja tämä sopii kuin nenä päähän, niin otatko meille ensi sunnuntain evankeliumiteksti? Joo, tämä on Matteuksen evankeliumista viidennestä luvusta ja sieltä ja 43 eteenpäin. Teille on opetettu rakastaa lähimmäistäsi ja vihaa vihamiestäsi, mutta minä sanon teille, rakastakaa vihamiehiänne, rukoilkaa vainojenne puolesta, jotta olisitte taivaallisen isänne lapsia – hän antaa aurinkonsa nousta niin hyville kuin pahoille ja lähettää sateen niin hurskaille kuin jumalattomille. Jos te rakastatte niitä, jotka rakastavat teitä, minkä palkan te siitä ansaitsette? Eivätkö publikaanitkin tee niin? Jos te tervehditte vain ystävienne, mitä erinomaista siinä on? Eivätkö pakanatkin tee niin? Olkaa siis täydellisiä, niin kuin teidän taivaallinen isänne on täydellinen. Ei ihan helppo tehtävä, mutta saadaan onneksi armossa käsin lähteä sitä toteuttamaan ja saadaan lähimmäistä rakastaa. Ja mennään, lähdetään lähestyyn tätä aihetta tarkemmin sitä sun elämän kautta, että mikä, ehkä oot huomannut jo siellä, että tässä tehdään jotain diakonista, tässä saa palvella ja rakastaa lähimmäistä, kun teen tätä työtä tässä tällä paikalla, mutta oot ehkä huomannut, sitten myöhempien opintojensa opintojen kautta, että, että, hei, mähän tein silloin tätä, niin minkälaisia oivalluksia sulla on ollut oman elämän varrella liittyen siihen, että saa tehdä diakonista työtä ihan omassa ammatissaan, mikä ei ole edes sitä, mitä kirkko tekee tai seurakunnat tekee? Joo, kyllä mä sairaanhoitajana silloin, tai jo siinä opiskeluaikana ja sitten, sitten tota, tai oikeastaan jo ennen, koska mä tein, tein vanhustyötä jo ennen kuin lähdin opiskelemaan, niin Silloin oli jo semmoinen, kun sitä pohti, sä kohtaat nuorena, nuorena ai, tyttösenä, niin kun, ehkä vähän vaikeitakin tilanteita, sun pitää pestä ja pukea ja, ja syöttää ja, ja vaihtaa vaippaa ja kaikkea tämmöistä. Ja jotenkin siinä se, niin se että et mä teen sellaisia asioita, mitä tämä ihminen, että mä palvelen tätä ihmistä, sellaisia asioita, mitä tämä ihminen ei pysty itse tekemään. Ja se oli jotenkin semmoinen, mitä mä muistan, että mä silloin jo pohdin, että, että siksi mä haluan tätä tehdä. Että nämä on ehkä vaikeita, joskus ällöttäviäkin juttuja, mutta se, että mä teen tämän siksi, että se ja toki sitten kunnioittain sitä ihmistä, ihmistä, jotenkin nuorena niitä pohti. Ja sitten sairaanhoitajana, niin, niin semmoinen tosi tärkeä oli mulle, ja mun mielestä, mikä on, on tuossa raamatun kohdassa ja ja se että, että kaikkia hoidetaan että et sä et katso niinku yhtään että et se että mi, mistä se on tullut missä kunnossa se on tullut mikä sillä on mi, mitä, mitä niin kuin oikeastaan niin kuin mitään mitä uskontoa se edustaa mitä, mitä mielipiteitä se edustaa niin sillä ei niin siinä tilanteessa kun se ihminen on avun tarpeessa niin sillä ei, ei saa olla mitään merkitystä että se ihmisarvo on kyllä niin kuin ollut itselle semmoinen tosi luovuttamaton asia, niin kuin siinä, siinä, niin sit sen on tajunnut, että, koska se on edelleen, että mä ajattelin ihan samaa nyt tässä diakoniatyössä, että kaikkia, että sä, siinä ei kysellä sitä, että mihin uskot ja kehen uskot ja mitä ajattelet, ja, ja niin oikeastaan niin ne, ei, ne ei saa niin määrätä sitä, että autetaanko ihmistä, vaan se ihmisen avuntarve on se, ja siihen vastataan. Ja ainakin tämmönen, niin ainakin tämmöinen, niin kun, aika isokin sellainen, mikä on jo siellä ohjannut, niin sit se edelleen on tässä nyt niin tosi vahvasti läsnä niin kuin mun mielestä tässä diakoniatyössä. Ja nousee se raamatun kohta mieleen, missä tämä foiniakielainen nainen tulee pyytämään Jeesukselta apua ja Jeesus sitten, että, että, pitää lapset eka ruokkia ennen kuin voi muita ja sitten, että no tippuuhan, tai va, saa, saa, koirakin sitten niin kun, pöydältä tippuvia muruja syödä ja näin ja, Jeesus niin vaikutti siitä uskosta, mikä, mikä tällä naisella oli, ja sitten tarjosi sen avun, että hän sai parantaa hänen lapsensa ja näin edespäin. Niin se, se on varmaan samaa teemaa niin tämäkin kohta. Joo, niin joo, ja siitähän kohdasta mun mielestä joskus, että miksi tavallaan Jeesus ikään kuin no, kiusasi mm. sitä naista, vähän siihen tulee se fiilis. Mutta että et, joku selitys oli, että Jeesus tavallaan tiesi sen naisen uskon, tai se näki mm. sen niin kuin heti siinä, ja se se tavallaan, niin kun, ja sitten tavallaan myös Jeesus siinä ylitti niitä rajoja, että et se miten Jeesus ylitti rajoja just vaikka tämän, tämän eri maalaisen siinä kulttuurissa, missä pitäisi karttaa ja välttää niin vääräuskoisia, tai miten Jeesus kohtasi naisia kulttuurissa, missä, missä niin, kun, niin, niin, se on kanssa semmoinen, semmonen niin Esimerkki, että vähän semmoinen rajojen ylittäminen. Mä ajattelen, että diakonia Työ ja sitten semmoinen diakonisuuskin on semmoista rajoja ylittävää, että koska se, koska se rakkaus, niin sillä ei ole rajoja. Että jos rakkaus, rakkaudelle asettaa niinku rajoja, niin sit se ei ole enää rakkautta. Niin jotenkin, niin kuin tuossa raamatun kohdassakin Jeesus kehottaa, niin kuin, että sanot, mitä, mitä siinä on, että te tervehditte teidän kavereita, että mitä mm. siinä nyt on niin kuin kehottavaa, että olette kivoja kavereille, mutta se, että sä meet yli yli sen rajan, niin sitten se on niinku sitä rakkautta ja lähemmäisen rakkautta. Ja luen sen raaputun kohdan, mistä äsken tuossa oli puhetta, että joskus käy niin, että, että muistaa raaputun kohdan ja sitten sitä selittää, että on se meni jotenkin näin, niin luetaan sen nyt ihan oikein raamatusta, niin tulee sitten siltäkin osin asia kohdilleen. Jeesus lähti sieltä Tyyroksen alueelle. Hän meni eräseen taloon ja halusi pysytellä tuntemattomana, mutta hänen tulonsa ei pysynyt salassa. Hänestä kuuli muuan nainen, jonka tytärtä vaivasi saastainen henki, ja nainen tuli heti hänen luokseen ja lankesi hänen jalkoihinsa. Hän ei ollut juutalainen, vaan syyrian foinikialaisia. Hän pyysi Jeesusta ajamaan pahan hengen hänen tyttärestään, mutta Jeesus sanoi, Anna lasten ensin syödä kyllikseen, ei ole oikein ottaa lapsilta leipää ja heittää se koiran penikoille. Nainen vastasi tähän, Herra, saavathan koiratkin pöydän alla syödä lapsilta putolevia palasia. Silloin Jeesus sanoi hänelle, kun noin sanot, mene, paha henki, on lähtenyt tyttärestäsi. Nainen meni kotiin ja näki lapsen makaamassa vuoteella, paha henki oli lähtenyt hänestä. Eli ei ollut sairaana vaan paha henki häntä vaivasi, mutta, mutta joka tapauksessa Jeesus tarjosi sen avun, mitä tämä mitä nainen pyysi ja ei, ei katsonut sitä, että kuka siinä on. Mm. No Onko se helppo sitten nähdä se asia, että, että hei, mä saan tässä, nyt palvella myöskin Jeesusta tässä ammatissa. Että se, sen, mikä teet saa tehdä Jeesukselle, niin onko se helppo nähdä, että tässä voi sen myös tehdä? No ei se, ei se välttämättä ole. Ja kyllä, niin kuin, tai mä ajattelen siellä omaskin nuoruudessa ehkä tälle kristittynä ja niissä piireissä pyörineenä, niin oli vähän ehkä semmoinen hierarkia tai semmoinen, että suurinta mitä voi tehdä, niin olisi mennä lähetystyöhön. Mm. Siitä varmaan seuraavaksi pääsisi pastorin vaimoksi. Ja tota, niin edespäin. Mutta kun ei oikein mikään näistä niinku lähtenyt, niin oli pakko löytää joku muu tarkoitus elämälle. Ei vaan, mutta jotenkin mua, mua niinku puhuttelee se ihan siis Lutterin ajatus siitä kutsumuksesta ja siitä, että me, me niinku, niinku Lutterin mukaan nimenomaan niinku toteutetaan sitä, sitä lähimmäisen rakkautta ja tietyllä diagoniaa just niissä omissa ammateissa, että vähän oot sä vaikka perheenäiti tai, tai ootko sä sitten niin jossain palvelemassa sitä yhteisöä tai yhteiskuntaa, niin sä aina siellä, niin, niin jotenkin se ei ehkä, ehkä, se ei niin kuin vaadikaan mitään suuria niin kuin kutsun kokemisia tai semmoisia suuria niin kuin jotain, että nyt tämä on valtavaa ja merkitykseltä, vaan ihan se ymmärrys, että, että mä tässä mun työssä tai tässä mun toimessa, mikä se sitten onkaan, niin mä tätä, teen tätä ja sillä on niin kuin merkitystä. Et sillä vaan ihan yksinkertaisesti on, että se ei tarvi olla just mikään valtava, valtava semmoinen leimahdus taivaalta. Ja niin kuin vähän puhuttiinkin itse asiassa etukäteen sitä, että eihän siellä raamatussa kerrotaan näistä suurista miehistä ja no yleensä miehistä ja tota, heidän niin kuin teoistaan. Ja sittenhän siellä on tosi paljon, väkisinkin ollut kristittyjä, joista ei kerrota mitään, jotka on niinku palvellut siellä ihan siinä arjessa, majottanut, majottanut Paavalia ja, ja niin esimerkiksi. Mm. Ja kyllähän siellä Paavali niinku mainitsee ja sanoo, että kyllähän siellä on esimerkiksi näitä niinku kehotuksia, kehotuksia esimerkiksi ottamaan vieraita vastaan ja nähdään se arvo. Niinku. Mutta jotenkin ajattelen, että se se arkinen ja se, se, mitä me tehdään ihan joka päivä, niin sillä niin kuin itsessään on merkitystä, jos se meidän motiivi on siinä. Ja kun se usein tulee siitä niin rakkaudesta, totta kai voidaan muistakin motiiveista asioita tehdä, mutta, mutta jos se itsellä on sellainen, että mä, mä teen tätä, tätä niin, kuin siitä, niin ei se vaadi välttämättä mitään suuria, suuria välähdyksiä tai kutsuja kutsun kuulemisia, että se on niin kuin sitä siinä ytimessä. Ja joskus mietin myöskin sitä tavallaan, että kuulee niitä tietynlaisia pettymyksiä siihen omaan työhönsä tai omaan niin kuin elämäänsä, omaan arkeensa liittyen, että kun pettymys sitä kohtaan, että, että kun haluaisi palvella niin kuin seurakuntaa ja haluaisi palvella Jumalaa niin kuin sille, että saa niin kuin täysillä julistaa ja, ja että se Jumalan sana niin kuin oikein kuuluu, kuuluu kovasti ja näin, niin että tavallaan että kun sitä ei tee siellä, että kun joutuu tai on nyt tekemässä niin kuin sitä työtä, mitä arjessa tekee, ja kun haluaisi palvella elämä, enemmän Jeesusta, että ei, ne ei ole toisiaan pois sulkevia. Siinä mielessä, että sä voit palvella täysiä Jeesusta, vaikka sä et julista sanaakaan. Ja puhuisi, että Jeesus on Herra ja muuta, niin silti sä voit palvella täysiä Jeesusta. Ei, mun mielestä ei. ei siis ei missään nimessä. Ja jotenkin se se, sillä niin kuin, mitä me tuolla tehdään, mä itse olen ollut myös hetken koulunkäynnin ohjaajana. Ja jotenkin mietin sitä aina, kun aina on niitä kertomuksia niistä lapsista sit jossain lukee, että oli ihan hirveä lapsuus, mutta sitten oli se joku yksi aikuinen, joka kohtas, se yksi aikuinen, joka näki ja tuki ja kuinka iso merkitys se on voinut olla joku yksi kohtaaminenkin ja se on kantanut jonnekin. Niin sit Jotenkin se, että me ei ikinä tiedetä, että jos me aina niin kuin vaan suostutaan siihen tavallaan olemaan läsnä niiden ihmisten kanssa, ketä siinä työssä on, se työ sitten mikä tahansa, niin myös sillä voi olla niin merkitystä. Että, että me ei ikinä voida ikään kuin tietää, mitä se niin kuin isommassa mittakaavassa Vähän sellainen perhosefekti, mm. <laughs> että ikään kuin me ei niin kuin nähdä sitä. Eikä me ei ehkä kuulukaan aina nähdä, että joskushan tapahtuu sellaisia juttuja, että sen näkee ja tällä oli merkitystä, mutta mä jotenkin uskon siihen, että jos mä oon, niinku, oon antanut itteni siihen työhön, mitä mä oon tehnyt ja siinä on ollut niitä kohtaamisia, niin ne on voinut vaikuttaa. Ja mä en ihan kaikkea tiedä. Ehkä mä joskus sitten saan tietää, mitä niillä oli vaikutusta. Kyllä todellakin ja sen verran, että totta kai jos Jumala kutsuu nimenomaan julistumistyöhön, niin totta kai voi pyytää ja rukoilla niitä väyliä, että saa sitä tehdä ja siinä ei ole mitään väärää. En tarkoittanut äsken kysymykselläni sitä, että anna mennä vaan ja kysy totta kai. Jokainen meistä saa kysyä sitä ja se on jopa sopivaakin kysyä, että mikä se Jumalan tarkoitus on sille omalle elämälle, mutta just näin, että tietysti Monessa, mon, mon, niin kuin monessa kohtaa rajoitetaankin sitä, että, että saako jossain tietyssä tehtävässä niin kuin puhua Jeesuksesta, mm -hmm. julistaa, että se, se on niin kuin tavallaan kiellettyäkin, mutta sitten niitä keskusteluita voi tulla eteen, että Jumala mahdollistaa niitä ihan... Niin kuin, luvallakin niitä, että hei, säkö käyt siellä seurakunnassa ja mikä sulla on se, että missä saa mm. sä oot tehnyt, että no mä, niin kuin tässä viime aikoina, no mä kävin seurakunnassa, meillä oli siellä hyvä ilta, että Jumala valmistaa niitä tilanteita myöskin, kun saa rukouksessa kulkea, että sekin, sillekin kannattaa olla, että rukoilee saman tehtävän puolesta myös niissä tilanteissa, mm, eikö? Mm. Joo, ja jotenkin se, se niinku, ei, ei niinku poissulje tavallaan sitä, että on se sitten vaikka Kaatun ka pätkää lakasissa, mm. <laughs> niin sillä on niin kuin ikään kuin merkitys niin kuin silläkin, jos se rukoilen tekee. Että vähän semmoinen ora niin et Labora, teet työtä ja rukoilen, vähän semmoinen niin kuin ajattelu, että on se sit mitä vaan, niin se, se ei, niin ei niin poissulje sitä Jumalan vaikutusta. Että Sen ei tarvi olla jotain semmoista nimekästä ja hienoa ja just välttämättä seurakunnan työtä tai jotain julistajan työtä, mutta, mutta niin kuin sanoit, niin nekin on toki tarpeellisia ja arvokkaita. Mutta haluaisin jotenkin, itsekin haluan jotenkin vahvistaa niin kuin ihmisiä siihen, että, että on se sitten just mitä vaan, että sä oot siinä omalla paikalla ja sä palvelet siinä, ja, ja saisit niin kuin kokea siinä sitä semmoista, semmoista niin kuin että sillä on niinku merkitystä jo itsessään, että sen, se ja, ja, ne, ja, ne, kohtaamiset on niinku merkittäviä. Mulla itsellä kävi niin, joskus kun olin ammattikoulussa, niin tota, olin siellä ja en osannut hirveästi siellä pitää omaa uskooni esillä, mutta vuosia myöhemmin sitten jo tässä työssä, kun olen ollut, niin tuolla Maatannokissa festareilla oli ja siellä tuli vanha opiskelukaveri vastaan ja mä olin ihmeessä, että mitä sä täällä teet, toki positiivisesti, mutta siellä ei tullut, siellä koulussa ei tullut mitään puhetta siitä, että oltaisiin kommakin niin kristittyjä, mutta hän sitten kyllä sanoi sano, sano, mulle siinä, että no kyllä hän aavisteli, että näin on, mm -hmm. mutta siitä ei jostain syystä tullut koskaan puhetta, mutta että se saattaa Meistä jotenkin myös näkyä ihmisille, että hei, toi on muuten varmaan kristitty, toi to, on niin jotain, minkä se uskoo ja turvaa. Vaikka sä et sitä sitä sanokkaan. että sekin voi olla semmoinen julistus jo, mm. vaikka sä et sanallakaan sano mitään. Mm. Että sä et koskaan voi tietää, että mitä ihmiset ympärillä mm. tiedostaa. Ja just hieno esimerkki, mitä sanoitkin tuossa, että, että se, että se oli se yksi ihminen, joka aina muisti ja rakasti ja, ja näin etspäin. Mietin myös sitä, mikä on, niin kuin, haluan niin kuin tuoda esille. Et kun, että kun ei nähdä aina sitä, että saa palvella tuolla niin kun, niin kun Jeesusta, missä, missä, kukin onkaan, ja sitten, että, että kun haluaisi julistaa, niin, niin tota seurakunnassa, että se olisi, se olisi niin kuin hyvä työ ja se olisi niin kuin merkittävää ja Jumalan valtakunta menee eteenpäin, kun Jumalan sanaa julistetaan, niin mä haluan semmoisen pointin tuoda esille, mikä monesti unohtuu, että kun me saadaan julistaa evankeliumia, niin ihmisten keskuudessa, jotka oikein haluaa sitä kuulla, ne on tullut oikein seurakuntaan sen takia, että, että hei, nyt mä meen, että siellä taas se pastori julistaa Jumalan sanaa. Niin se tuntuu ihmisille tosi kivalta, että kun oikein niin kuin ihmiset haluaa kuulla, että kerropas, kerropas meille lisää. Mutta sitten kun saa olla niin kuin kristittynä niiden ihmisten keskuudessa, jotka ei ole oikeastaan kiinnostanut pätkääkä siitä, mitä kirkko mm. ajattelee, mikä on, mitä, mistä kirkossa on kyse ja muuta. Ja sitten saa siellä olla palvelemassa. Niin se voi Jumalan valtakunnan työssä olla paljon isompi merkitys kuin se, että, että julistetaan sanaa niin kuin niille ihmisille, jotka, jotka haluakin sitä kuulla ja mm -hmm. opetetaan, ja se on tärkeä tehtävä ja sitä pitää tehdä ja näin. Mutta sitten, että kun sä saat olla siellä, siinä arjessa, siinä ympäristössä, missä sä saat olla palvella Jeesusta rakastamassa lähimmäistä YMS, niin se, että kun yksi siellä kääntyy, niin siellä kuulkaas. Niin Taivaassa pidetään juhlia, kun mm -hmm. sä oot siellä ollut, vaikka sä et ole ehkä sanonut sanakaan niin Jeesuksesta. Ja, ja sitten kun tulee se hetki, niin sitten totta kai saa avata suunsa. Niin ja sitten se ajatus siitä, että se, se on niin kuin prosessi. Kyllä. Että, että me jälleen taas ei voida tietää, että jos me kristittyinä tuolla, tuolla tehdään ja toimitaan ja, ja miten me se sitten tuodaan esille tai, tai näin, mutta että miten me miten me voidaan vaikuttaa sen ihmiseen. Ja jos me mietitään niin kuin meidän omaa hengellistä elämää, siellä voi olla semmoinen selkeä kokemus, että mä tuossa kohtaa tapahtui se kääntyminen ja siitä. Mutta siihenkin on tullut askeleita. Siinäkin sä voit miettiä, että millainen prosessi sulla on ollut siihen kohtaan, ketä ihmisiä sun elämässä on ollut siellä. Mulla on esimerkiksi ollut mun päiväkerho täti mm -hmm. <laughs> niin siellä alkoi ennen kouluikää, joka kertoi niitä raamatun kertomuksia, Niin se se on niin ollut merkittävä. Eka opettaja, joka oli uskovainen ja käynyt Israelissa ja kertoi niitä juttuja. Ja toi oli pullossa vettä kuolleesta verestä ja kaikkia näitä juttuja. Että tavallaan, jos on lähtien, kun pohtiin taaksepäin, että siellä on jo niitä ihmisiä. Ja ne on vaikuttanut nimenomaan niissä. No okei, se seurakunnan päiväkerhotaati nyt oli seurakunnan työntekijä. Mutta se opettaja esimerkiksi. Mm. Niin, hän siinä omassa työssään palveli. Ja hän siinä niin kuin kylvi sitä siementä ihan vaan sillä lailla, kun hän kertoo itse innostuneesti niistä asioista. Ja sitten se on taas kantanut vähän eteenpäin. Taas tapahtuu joku, taas on joku ihminen mun elämässä. Niin sitten tällä, kun me ajatellaan, että me itse ollaan näitä ihmisiä jonkun toisen elämässä ja me ollaan joku askelma. Me ei välttämättä nähdä sitä, että se nyt niin sanotusti kääntyy tai tulee uskoon tai näin. Niin kuin tässä hetkessä, mutta me ei koskaan taas voida tietää, että mihin se sen ihmisen prosessi vie, koska, koska sen elämässä tulee se kohta ja ollaanko me oltu sit siellä se yksi lenkki siinä ketjussa, niin se toisaalta vetää aika nöyrällekin paikalle, että miten mä oon tuolla ihmisten kanssa, mutta toisaalta se antaa niin semmoisen myös niin kuin vapautuksen, että mun ei tarvi olla koko ajan niin kuin sitä koko mm. hommaa ja maaliin asti, vaan että mä voin niin sillä pienellä, just sillä jollain pienellä jutulla voi olla merkitystä. Se, miten mä kerran, niin kun elän sitä kristityn elämää, niin sillä voi olla merkitystä sit sen ihmisen elämässä. Ja toi on kova juttu myös siinä, että kun mietitään sitä, että sä et välttämättä koskaan saa nähdä sitä, että, että sun vaikutuksesta joku kääntyy. Mm. Mutta sä saat olla niin enemmän kuin yhdelläkään pastorilla, niin sä saat olla sillä matkavarilla jossain niin ollut monta ihmistä johdattamassa. Ja matkavarilla oli se tosi merkittävä ihminen, joka on sanonut sen seuraavan askeleen. Että vasta vuosien päästä sitten saattoi, että hei se, se siellä kaukana, niin kuin sä puhuit tuosta alaasteen opettajasta, mm. niin. Harri, meidän pappi sanoo monesti hyvin, Silvohari Harri, että, että mieti, kun joku saa taivaassa tulla sulle sanomaan, että hei, kiitos, että sä olit siellä, että mm -hmm. se oli tosi merkittävää mitä sä teit, että se oli mulle niin kuin yksi haskeli yksi niin tässä. Ja, ja, ja... Mm. Joo, ja, ja jotenkin, jotenkin se taas palaan siihen työhön, <laughs> siihen tavalliseen työhön, että et se tavallisessa työssä tai missä toimessa ikinä palveleminen, niin että et vaikka se ei olisi just sitä julistamista, niin se, se, itsessään on jo niin kuin, no mä siihen lutteriin palaan, mutta se jotenkin mua niin kuin, että se, se on, sillä on niin kuin merkitystä, että sillä on itsessään niin kuin merkitystä, että me, me, tehdään ja palvellaan tuolla toisiamme. Että se, se on jo sitä niin kuin rakkautta ja rakkaudella on merkitystä ja rakkaus on se, joka niin kuin vaikuttaa. Ja siellä on se Jumalan rakkaus kuitenkin se lähimmäisen rakkauden niin kuin pohjalla. Että eihän me tavallaan niin kuin niin kuin sitä lähimmäisen rakkautta, jos ei meillä olisi sitä Jumalan rakkautta siellä. Tai se rakkaus itsessään menee nyt jo tosi filosofiseksi, mutta, mutta silleen, silleen mä jotenkin sitä ajattelen, että, että se, se niin kuin itsessään on jo. Ja, eikä, ja ajattelen jopa niin, että se ei niin kuin vaadi sitä, että on kristitty, että voi tehdä hyvää tai voi olla jopa ihan avaran, avaran, avaran diakoninen. Että se, niin kuin laajen, mä jotenkin laajennan sen vielä niin kuin avarammaksi sen, että, että se, se, on niin kuin mahdollista, että se rakkaus meissä vaikuttaa. Jos me ajatellaan, että Jumala on rakkaus, niin silloin se Jumala niissä, siinä rakkaudessa vaikuttaa, mitä me osoitetaan toisille ja mitä tekoja me tehdään toisille rakkauden nimissä. Eli tehkää sillä paikalla sitä, mitä teette, rakastakaa ja oikein ajatuksella, että hei, mä saan taas mennä töihin, tuonne autokorjaamolle tekemään ihmisille hyvää ja, mm -hmm. ja muuta, mitä olkaa te, teetkään, niin teissä ilolla ja teissä Jeesukselle saat palvella Jeesusta sillä paikalla ja, ja Jeesus sua voi käyttää, vaikka sä et sitä itse tiedä. Mutta kiitos Elina, että olit mukana, mä oli mukava sunkaan aiheesta keskustella. Joo, kiitoksia. Tällainen oli tämänkertainen niin Kotikirkon kanava, joka on Alajärven seurakunnan ohjelma ja minun nimeni on Panu Malkasilta ja vieraana tänään oli Alajärven vs diekon ja työntekijä Elina Matila. Erittäin paljon siunausta sulle tähän kuluvaan viikkoon ja vielä siihen tulevaankin. Palataan asiaan taas ensi viikon torstaina, jos luo ja sua. Moikka!